äitien tyttöni luokse, lähdin anteeksi pyytämään. Niin kauhean hermostuneena karukylttejä tapasin ja sen vanhan pankkukortin tuttuun pihaan kun avasin. Silloin tulivat muistot mieleen ja ne sinetöin kyhelin tämän harmajan. Lapset olivat kauniit ja mies kuin pilvistä ja elämän suuri onni loisti tyttöni silmistä. Silloin laskin mä päässäni yhteen. Olen jäänytkin toiseksi, ja sen upean juusun yhteen lehtimummolle lahjoitin. Saatte luusuja Lorjukselta, joka onnensa heitti pois, mutta ei vähän nuoruudelta paljon puhuta.